Morjesta päivää. Mä ajattelin piruuttani tehdä tämmöisen videon kaulan tekemisestä kitaraan, kun ei suomeksi oikein ole kukaan näyttänyt semmoista tekemättä. Noita Amerikan ja muita englannisen alueen peikkoja tuolta netistä löytyy, jotka näitä videoita kyllä tekee ja laittaa julki, mistä voi sitten opetella. Mutta mä ajattelin, että näin suomenkielisellä selostuksella vois kokeilla tehdä sellaisen ja näyttää vähän näin videomuodossa. Tätä ei pidä ottaa opetuselokuvana. Mä vaan näytän, kuinka minä sen teen. Ja jos otat siitä jotain oppia, niin vastuu on tietysti täysin sulla. Mulla on tässä nyt tämmönen otelauta, vengeä. Ajattelin tämän nyt ensiksi sahailla. Ja tää on nyt ensimmäinen kerta, kun mä teen tähän noin nauhaurat aivan itse. Tähän mennessä mä oon ostellut sellaisia, missä on jo valmiiksi nauhaura paikallaan. Mä ajattelin, että mä aloitan nyt tästä, että jos mä munaan tän uritushommelle, niin saa sitten laittaa uuden otelaudan tilaukseen ja tehdä sitten kaulaa muuten sen aikaa, kun odottelee sitä saapuvaksi. Mutta tosiaan ajattelin tällä nyt aloittaa tämän homman. Ja tää vengehän on sitten sillä lailla pirultainen materiaali, että tää pöly ja toi sahajauho, mikä tästä tulee, niin ei ole kauhean terveellistä. Että mä ajattelin kokeilla, että jos imurilla pärjäisi tämän pienen sahaushomman, että mä nyt varmaan hengitysmaskia laitan nyt vielä päälle, mutta ajattelin vähän hanskaa pistää käteen ja kaikkea semmoista, että mä en vähän vainoharhainen osasto laittaa tähän käyntiin, ettei sitten tule mitään ihottumia tai allergisia reaktioita tai muuta tämmöistä herkistymistä sitten aineelle, koska se ilmeisesti on vähän vaarallista sitten ihmiselle kuitenkin. Mutta minäpäs mäpäs näytän tosta minkälaisen virityksen mä oon tehnyt tälle nauhaurien sahaamiselle. Mä nuukana miehenä tein itse tällaisen. Tää on ihan tuolta Prismoista ja rautakaupoista ja mistä tahansa saatavilla oleva tämmönen jiiriboksi. Täällä pääsee suoraakin sahaamaan, mutta mä modasin tätä nyt sillä tavalla tätä hommaa varten. No toi on tuolla oikeastaan vaan niinku antamassa vähän korkeutta tälle hommalle. Mutta mulla on tämmönen 0,6 millinen herrasmiehen saha, millä niitä nauhauria on hyvä sahailla. Ja tähän tälleen ihan itekseen on vähän turha väliä tähän hommaan, että sehän nauhaurahan sitten tulee vaikka minkälainen, mutta sattumalta sitten mulla oli myöskin tämmöistä reunalistaa, mitä bindingiksi tuolla englanninkielisillä alueilla kutsutaan. Niin mäpä sitten kokeilin lykätä sen tänne väliin ja sehän on justiin eikä melkein. Eli tämän reunalistan palan kun lykkää tänne terän viereen, niin se pitää ton sahan terän mukavasti paikallaan ja tukevana. Ja ei hölsky, ei heilu enää, että tällä nyt korvataan sitten semmoset 100 boksit, mitä pitäisi Amerikan mailta tilailla tai miksei Etelä-Euroopasta. Sitten on tosiaan tämmönen, nää virittää sitten myöskin niin, että tää selkä, mikä tässä on, sehän ei mene tonne loveen asti. Niin mä ajattelin, että se saa sitten luvan toimia myöskin tämmöisenä korkeustulkkina mulle. Niin täällä on nyt sitten sopivan paksunen alusta. Ja sitten kun mä laitan tämän itse otelaudan ja sitten tää, mikähän tämän nimi nyt on. Sanotaan, että tämä on vaikka nauhaura tulkki. Sanotaan, että se on semmoinen. Ja nämä laitan vielä päällekkäin tonne, niin sitten siihen tulee just sopivan mittainen nauhaura. Ei mene läpi eikä jää liian matalaksi. Ja näin poispäin. Mä nyt testaan sitä ton ekan uran kanssa, että onko tosiaan näin vai pitääkö vielä säädellä. Sitten liimasin tonne vielä naulan, mikä toimii sitten tämän tulkin kanssa sillä lailla, että se pyssää aina tuohon loven kohdalle ja nauhojen väli tulee priimaa sillä konstilla.
No, mä rupean hommiin, katsellaan hetken päästä lisää. Mä käytin tästä netistä kopioitua tai opittua konstia, että maalarin teippiä molempiin pintoihin ja sitten pikaliimaa sinne väliin. Se tulee matalampi kuin millään tuollaisella kaksipuolisella teipillä, tai riippuu teipistä tietysti. Ja sitten tää on paljon helpompi irrottaa, kun tuosta tosiaan se teippi lähtee ja sitten se liima jää siihen. Mutta tää kuitenkin pysyy aivan jämpsäkästi paikallaan. Nämä on saman levyisiä tää rakotulkki, sanotaan semmoiseksi siitä, nauhauratulkki ja tää otelauta-aihio, mikä tuli, niin ne on saman levyisiä, niin kohdistaa ne vaan tolleen. Kunhan sitten se naula tuolla sahausboksissa on sen mittainen, että se mahtuu tuohon rakoon. Sellainen tuli siitä. Katsotaan, kuinka äijän käy. Mä ensin nyt vähän kuusailen, että menihän tuo homma silleen kohilleen, että toi nauhaurat tulee sitten sopiville paikoille. Mä 24 nauhasen tästä meinaan tehdä, että tohon kohtaan ton verran jää viimeisen nauhan kohdilta lippaa. Mä ajattelin siihen pienen lipan jättää vielä ylimenoksi ja taas mihin se satulan kohta sitten tulloopi. Satulan kohta tulloopi. Ei se nyt tossa voi olla. Tuosta ja... No. Tuon verran jää satulan jälkiin sitten tilloa. Että aivan hyvillä kohdilla ollaan. Mäpäs teen vielä sillä, että mä otan tuohon pienen puristimen, niin ei se siinä liiku turhan päitä. Onks kaikki kohdillaan? Kohdillaan on. Vähän nyt jännittää, kun tää on ensimmäinen nauhaura, minkä mä itse sahan koko elämässäni. Niin tässä voi niin monta asiaa mennä päin perisettä, mutta sitten pyyhitään, jos niin. Ihan hyvin tuntuu tämä saha liikkuva, vaikka vähän tiukkaa tekisi. On tää aika noloon näköistä nyt muuten. Kyllä tää on. Mäpäs vähän tutkin asiaa, pistetään video pois siksi. No niin, siinä meni viimeinen nauhaura paikallensa ja tää homma rupeaa olemaan nyt sitä myöden selvä. Terve vaan taas. Mäpäs mä imuroitten tuosta noita pölyjä, ettei ne mene keuhkoihin. Joo, olihan tässä aikamoinen homma, että aikamoista rapsuttelua tuo oli käsipelillä. Mä tähän tämmöisen systeemin nyt viritin, että tää on puristimilla molemmista päistä ja tuosta kohtaa sahallaan. Ja tää syvyystopparikin toimii ihan hyvin, että toi selkä rupee ottaa kiinni tuota laatikkoa vaikka, niin sitten se on hyvä. Katsotaan minkälainen räpellys siitä tuli. No, sain kiinnikin vielä, ettei purunut laattia.
Siinä on nauhauraa ja mä väittäisin, että ne on vielä paikoillaan. Syvyyttä tuli tuon verran, että ihan sopivasti siellä näkyy olevan vähän kuinka sattuu variaatiota tuossa syvyydessä, mutta senpähän kerkiää vielä sillistellä paremmaksi tuossa sitten, kun ollaan hiottu siihen radius. Niin sitten voi vielä katsoa, että ne päätkin on sieltä tarpeeksi syvällä, niin ei tule mitään probleemaa sitten nauhan asennuksen kanssa. Mäpäs kokeilen nyt, saanko mä tän irti katkomatta tästä. Siinä kanssa voi käydä niinkin, että kun tämähän on aika heikko letares niin loppujen lopuksi, kun se on sahattu melkein poikki 25 kohtaa, niin tää kohta nyt vähän jännittää tällä kertaa. Mutta kun oli hyvät konstit tässä kiinnityksessä, niin tätä tarvitsee repiä niin hullun lailla. Katso kuirittu vaan nätisti. Vaikka itse sano. Kukas sen sanoo, se on sen mä itse. No. Tässä oli tosiaan molemmissa puolissa oli maarin teippiä ja sitten pikaliimaa siinä välissä. Ja tää lähtee näin nohevasti irti, että ei jää mitään kaksipuolisen liiman törkyjä siihen, mitä pitäisi sitten hinkkailla vielä erikseen pois. No, siinä oli taas yksi ensi kertaa tehty asia. Katsotaan montako kertaa saadaan se vielä munattua tässä prosessin aikana. Mutta tää toimi hyvin. Tää on tuolta Portugalin kaupasta hommattu, osa varmaan tietääkin sen kaupan. Niin siellä oli nyt tullut saataville tämmöisiä pleksistä tehtyjä. Tämähän on vähän tällainen retaaliset, ne on alumiinia on ne tykymät, mutta aivan asiansa tuokin ajan. Siinä säästi muutaman euron taas tällainen nuuka eteläpohjalainen. Mutta tästä homma sitten jatkuu. Taidaan jyrsiä tuon kaularaudan uran seuraavaksi siihen kaulalankkuun. Katsellahan sitä sitten seuraavalla kerralla. Moro!